Joink! Hey, come back here. Come on. No! Voi, taas mennä merkkejä tuolla tänne ihmiset pölliin jotain toinen kerran tällä viikolla. Voi, on se kyllä kumma juttu. Mitä helvettiä, mistä toi liikennemerkki tohon ilmestyi? No ei helvetti, saatanan poliisi, vittu mä lähden tonne asemalle. Oi vittu lähtee mopo käsistä, ei saatana. Tarvii saada suoristettua tuohon asemalle. Ei, no nyt menee liikaa, vittu mä oon tuolla roskiksessa kohta. Ei saatana. Perkele, kun tuli otettu Anna Panderi, voi perkele, kun hullu darra. Mitä sä teet nuu karvitskännillä, hei? Alo? Hei, missä sitä täytyy bensaletku? Mistä semmonen? Mikä on tää bensasema 95C? Tossa noin. Laitetaan se tonne autoon. Noin, tankkautus mä nyt. Noin, on Sproing! Vittu, automaattisesti hoituu enää bensa-asemat nykyään. No niin, nyt lähdetään menee. Vaihdeta silmää. Vittu, mitkä kierrokset. Mopo lähtee käsistä. Hei, nyt siellä kyllä veit minun bensat. Hei, tuu maksaa takaisin ja voi vitsi, toi mun huivikin nyt lenti tohon päivän paras huivi meni pilalle. Voi vitsi, nyt pitää nostaa se maasta, selkäkin on niin kipeä ja ohoijakka. Hei, mitä ihmettä? Ihme juttu. Häh? Mikä tää? Hei, mikä? Mitä? Ei, apua! Apua! Kädet ylös, tulin hakemaan Blossen. Antakaa Blosse. Minä tulin hakemaan Blossen. Antakaa Blosse. Kiitoksia Blossesta. Jatkakaa juhlia. Klong! Ai saatana mun pää! Ai perkele! Nyt tuli noutaja jollekulle. Jumalauta, sä saat kyllä semmosen selkäsauna. Saat nimittäin puukosta, tulee moraava. Jumalauta, nyt tuli noutaja. Perkele! Mitä ihmee? Tää ei tää on reilua. Häipyy kesken kaiken. Saatana. Näin se vaan jäänyt mun selän taakse. Ei se hyvä. No, näistä takaisin paikoille.
Soittakaa ponsi paikalle. Täällä tarvitaan ponsia. Hei James, mihin me ollaan menossa tänään? Ei vastaa. No me mennään tonne Crazy Towniin, kun siellä pitäisi olla plosse. Mitä se plasse on? No me mennään hakee sitä sieltä. Paikoillanne. Valmiin. Nyt! Kivoin nää äänettömät lentokoneet. Nyt ollaan sit taas Crazy Townissa. Missäkään se plosse on? Kato, mä pöllin tosta kyykkeli. Katos, lähetään vähän pauhilla vetelee. Mikä tää täm? Tunkekaa ne pyöränne sinne hanuriinne. Terve, ponsi. Soitit sä mulle? Totta kai, sisään vaan. Kiitos, mä mens ineen. Pidä hauskaa. Joo. Joo, hei. Mitäs täällä on tapahtunut? Heitä mun pari pissejä. Yo, Bonzi, get our plosse back. Of course, my host. Ees pari pissejä vielä. No, tulee. Vittu äijä on himmeä litrahuuli. Totta kai pitää sitä viinaa kestää. Kai talo tarjoaa, mä en ainakaan maksa. Oottais nyt yks liikaa. Ai ettäkö tuo ilmanen viina on hyvää. What the fuck? Hooray! Bring back Elvis! Elvis is dead. Kato, Losse varas. Täytyy ottaa kamat esiin.
Kato Blosse, vientä himaa. Ai kato, tuolla on helikopteri, mä pöllisen. Äänissä mukana myös Markus.